Oikein mukavaa päivää kaikille frisbeegolfin ystäville ja tervetuloa tänne Disc Golf Finlandin kanavalle taas. Mun nimi on Niko Strömberg ja mulla on täällä, kuten aina, seuranani Otto Karpio. Kyllä, täällä ollaan ja aika pitkästä aikaa. Tässä on pari kuukautta ehtinyt vierähtää. Pari kuukautta on vierähtänyt ja aika paljon frisbeegolf rintamalla tapahtunut. Ollaan saatu uutta Suomen mestaria. Maailmanmestaria. Ja muun muassa Euroopan Open-mestaria, joka itse asiassa ratkaistiin osittain tällä radalla, missä tänään ollaan. Eli Tampereella. Tampereen Disc Golf Centerillä todellakin ollaan. Prodigy Disc Pro Tour 2024 kolmas osakilpailu. Yksi Suomen parhaista kisaradoista, voisin sanoa. Kyllä, ja erittäin paljon sai kehuja myöskin Euroopan Openin aikana kansainväliltä kilpailijoilta. Meillä tänään paletissa etuisillä on Lauri Lehtinen, Joona Heinänen, Tatu Lehtosaari ja Kristian Kuoks. Ihan jännittävä kortti. Tuolla on yksi nimi, joka ei ole ihan niin tuttu, eli Tatu. Tatu ei ole niin tuttu, mutta eiköhän se meille tutuksi tuu tässä kierroksen aikana. Aika monella pelaajalla on varmasti vielä vähän hampaankolossa ja muutenkin kiinnostaa saada pisteitä täältä 2 osakilpailua takana. Tää on, Kristian on ainut, joka tässä on ottanut pisteitä tästä meidän kamerakortista, eli Joonalle, Laurille ja Tatulle ensimmäinen tämän vuoden Prodigy Disc Pro Tour -kilpailu. Sitten päästäänkin ensimmäiselle väylälle. Onpas jännittävää, kun päästään taas kisailemaan. Meillä on tällainen aika kutkutteleva par 4, 241 metriä. Ei aloiteta helpolla. OB:ta löytyy koko pätkä molemmilla puolilla ja tiukka ränni heti avaukseen. Tonne olisi kiva päästä puskien jälkeen. Kyllä. Keskelle väylä. Lauri Lehtinen. Lauri lähtee rystyllä, vähän hitaampaa kiekkoa lipuu tonne oikealle, mutta Se on just siellä auto, missä on mukava olla. hienosti sinne aukeille, että sinne kun pääset, niin sieltä pääsee kivasti sitten jatkamaan kohti koria. Voisin sanoa, että aika semmonen ylimääräinen birdie tästä tulee, jos sen ottaa. Joona lähti nyt vähän nopeammalla kiekolla. Hyvin piti suorana. Hyvä Aika näköinen heitto. optimaalisella paikalla. Kolmantena heittovuoroon Tatu Lehtosaari. Ja vaikka tässä pääsee hyvälle paikalle avauksella, niin birdie ei ole millään tavalla taattu Ei, vielä. hirveän paljon vielä tehtävää siitäkin. No niin, Tatu. Vähän karkaa vasemmalle ja oksat vei kiekon vasemmalle. Ja neljäntenä tiille out of Kristian bounds. Kuokka. Tatulla kävi just se pahin mahdollinen ehkä tässä kohtaa, eli hyvin alussa ja tonne puskiin. Joo, se on sitä, että tällä väylällä haluaa. Kristian ainoana lähtee nyt kämmenelle. Aika nopeata kiekkoa on. Hyvin, pääseekö puskan ohi? On oikein Kyllä, hyvällä paikalla. Joo, kämmen tuntuu monille myös vähän helpommalta sen takia, että kun tuo alamäkeen vähän tiukempi ränni, niin tuntuu, että sen saa ehkä paremmin osumaan, mutta se on toki aina pelaajasta kiinni. Toisella se rysty on niin vahva, että se on aivan sama mihin ränniin sen heittää. Jep. Tuo on hankala tuolla vasemmalla tuo OP, koska se ei ole ihan tuossa puiden vieressä, vaan se on vähän siellä syvällä. Et nyt nähtiin, että Tatu joutui sieltä vähän Joo, se, siis chippaamaan ulos. se tuntuu enemmän kuin vaan yhdeltä rangaistusheitolta. Kristian lähtee aivan hirmuisella kakkosheitolla tähän. Vähän käyty liikaa yli, mutta kivat, ystävälliset rollit siihen keskelle väylä. Paari on hyvin otettavissa vielä Kristianille siitä. Laurikin tuli pikkasen liian oikealle tänne. Saako käännettyä väylälle tämän rystyn? Kääntyykö liikaa? Kääntyi liikaa. Oi. No, Ei mennyt OPlle asti. Joo. Paari on siinäkin paras mahdollinen nyt sitten Laurilla. Tatulla tästä lähtee nyt sitten jo 4. heitto. Ei. Kivan näköinen pikku kämmen. Menikö? Elää pyörähdä. Ai. Voi Meni vitsi. OPlle asti. Joo, nyt kyllä Tatulle ensimmäistä kertaa DGF:n kamerakortissa, niin ei nyt ole paras mahdollinen aloitus, mutta No ei joo. kierrosta on vielä jäljellä. Nyt päästään vihdoin Joonan kakkosheittoon. Nyt
puihin rappas. Heti perään Joonan 3. heitto. Joonalla oli selkeät aikomukset mennä kyllä korille asti tuolla 2. mutta vähän liikaa meni oikealle. Ja tää Nyt jää vielä vähän tekemistä kyllä. jää paari puttiin vielä yli 10. Eikä ole kyllä Tatulla helppo jatkokaan. Ei, ja tää on nyt Tatun 6. heitto, jos lasken oikein. Ihan todella nihkeä. Todella nihkeä aloitus kyllä. Ai. No niin, Tatu, nyt ei muuta kuin korjaalle päästä tältä väylältä ulos. Saattaa olla Tatulle semmonen pahin skenaario, mitä ajattelin, että videokorttiin pääsee toteuttamaan. Heti ykkösväylälle, mutta semmoista se on, ei sille. Sellaista se on. Joskus se osuu tuolla tavalla ensimmäisellä väylällä, varsinkin kun on tämmönen väylä kyseessä. Lähtee jopa hakemaan tätä. Katopa. Oi. Ja Olipa hyvä haku. Vähän ruma rolli tuli sen jälkeen. Ulospäin jäi vielä pari puttiin matkaan. Todella hyvä haku. Ottiko Lauri tästä Kristianista mallia ja lähdetäänkö myös koria kohti? Ei, Lauri heittää korin alle. Siitä helppo paari. Tällä väylällä siihen saa olla ihan tyytyväinen. jees. Joonalla tekemistä oli, mutta Hyvä. putti Hyvä on putti. kehittynyt tässä lähiaikana tai vuoden parin aikana aika roimasti. Joo. Oikein hienosti laittaa sisään ja nämä kaverit, ketkä tästä tosiaan ottaa näitä paareja, olettaa, että nyt Kristian saa tämän putin sisään. Paari on myös luvassa. Yes. Kyllä. Hyvä putti. Niin tällä tosiaan tänään on ollut keskiarvona tasan 5 tällä väylällä, joten paarilla saa yhden heiton keskiarvolla koko kenttää vastaan anteeksi. Eli ihan tyytyväinen saa olla paari. Joo, ehdottomasti. Niin kuin sanoin tuossa alussa, että birdie tuntuu aika ylimääräiseltä bonukselta. Mutta joo, nyt tuntuu varmasti tää nelospogi myös Tatusta vähän ylimääräiseltä, eli ei paras mahdollinen aloitus, mutta nyt seuraavia väyliä kohti ja pirkkoja sieltä sitten. Kun nyt päästään kakkosväylälle, par 3 124 metriä. Älyttömän Ei ole tiukka. helppo tämäkään. Joo, se on todella paljon vasemmalla. Saa heittää ihan mielettömän tiukan tuosta hipoen puita ja siltikin saattaa vajaaksi jäädä, mutta meillä on nyt taas jälleen kerran isoja käsiä, niin hyvin mahdollista, että tollaisellakin linjalla. No, kyllä tuo vajaaksi väkisin jää. Ellei hyvä tuuli oo, katsotaan. Joo, okei, se jäi siihen. Joo, semmonen 10 putti varmaan jää Laurille. Siinä on tietty heti riski, jos lähtee vähäkään liian tiukkaan, niin jää sitten tähän alkuun jo. Mutta Siinä oli nyt potkua on kyllä. tosi hyvän näköinen. Herranjestas. Oh. Joo, vähän se oli liian sisällä. Jonnekin miettii, että eipä se nyt oikein muuta voinut tehdä. Kristianiltakin sitä rukkasta löytyy. Vähän kans karkaa ehkä Leveähkö? pitkäksi, mutta siinä on sen verran tehoa, että jaksaako tonne sisälle asti. Ei. Siihen jää nyt sellainen 15-20 metriä vielä Kristianille putottavaa. Katsotaanpa minkä verran. Tatulta löytyy potkua. Hyvältä kuulosti ainakin, vähän matala suora. Se menee sinne oikealle puolelle. Joo, aika vähän peruspaikalle, mihin tällä väylällä päätyy. Siellä on vielä lopussa noita puita niin, ja oksia sen verran, että sinne kyllä vähän semmonen toivo ehkä myös siellä lopussa, jos haluaa ihan korkeasti päästä. On olla 20-metrinen, vähän vajaaksi jää, mutta turvallinen paari. Kristianin yritys myös vähän vajaaksi. Ja tää meidän Tatu tässä, niin tämän vuoden Tyynestä kävi nappaamassa AM1 voiton. MA1. MA1, anteeksi. Ei AM1. Amatööri 1. Amatööri 1 joka tapauksessa. Katsotaan, Lauri ottaa sen birdin sieltä, hyvä putti. Vähän uudempi kaveri meille Tampereen paikallisia tämän Tatu, mutta
Katsotaan, toivottavasti saa pelistä kiinni tässä, kun kierros etenee. Ja Christian ja Joona nostelee siitä parit pois ja sama juttu sitten Tatulle. Siellä ei mitään räjähdysalkua tähän mennessä -1. On jaetulla kärkisijalla useampikin sankari. Kunnes sitten päästään väylälle 3, par 4, par 3, 118 metriä. Mennään eri suuntaan kuin kakkosella. Kyllä. Tää on äkkiseltä voisi ajatella, että kämmenheitto, mutta ei se ehkä ole ihan niin paljon, että se on enemmän rysty ylikääntävä. Joo. Millä tuonne pääsee. Jos kuitenkin löytyy semmoinen tehokas fore, niin voi semmoinen sweepaava, suoristava. Voi sinne mennä kyllä myös. Oh. Mutta vankila löytyy oikealta puolelta. Jonne Lauri nyt ehkä on menossa. Joo, sinne päätyy, että tuolta on vähän hankaluuksia ehkä, mutta ei kyllä kummempaa tällä väylällä. Kyllä. Joonalla karkas vähän linja vasemmalle ja näin. Metsä poimii. Sieltä voi löytyä linja lähestyä korille, jos tuuri käy. Nähdään kohta. Christian kertoo meille, että nyt on hänen vuoro heittää. Onko tarpeeksi alivakaa kiekko? No ei ole. Joo. Sinne. Puska aika reunaan jäi onneksi, että se siitä ehkä pääsee. Mites tää väylä on pelannut? Musta tuntuu, että tää näyttää useimmiten vähän vaikeammalta, mitä tää oikeasti on. Nyt toki tää näyttää haastavalta. Tää on ollut 7. helpoin väylä, eli aika puolessa välissä. Tatu näyttää meille nyt, siinä oli miten tää pelataan. Hyvä Tatu, siitä se lähtee. Näki Tatu ilmeisesti, että ehkä vähän tuo ykkösväylä vielä harmittaa, mutta tietää myös sen, että Tampereella ei niitä birdiepaikkoja joka kierroksella aina on niin helposti saatavilla. Joo. Mutta Tatu ei antanut nyt sen häiritä mieltä yhtä väylää enempää. Ja just näin. Toivottavasti saa tästä sitten puttia sisään, kun meillä muut pojat lähestyy koria. Paariputteja varten. Minkälainen välikkö täältä löytyy Laurille? Aika kinkkiseltä näyttää. Ja viimeiseen puuhun. 6-7 metriä Laurille jäljellä. Paariputtia. Hienosti sisään. Ja Lauri ja Joonahan tästä meidän kortista aika menestyksekkäästä kesää pelaavat tuossa Euroopan kisoissa, ovat käyneet ottamassa vaikka minkä näköisiä tuloksia. Joo, se on ihan totta. Siellä on, mitäs kaikkea siellä nyt oli? Joona otti tuolla Tallinnan Disc Golf-festivaalilla, kävi ottamassa 3. sijaan. Siellä oli kaikki käytännössä maailman kerma pelaamassa. Hieno näytös siellä. Ja kyllä korokkeelle pääsi muun muassa Paul McBethin ja Riki Vaisokin kanssa. Joo, että ihan hyvä suoritus. Tatu otti siitä nyt sen pirkan. Hyvä Tatu. Joo, ja sitten Järvasta Ruotsista kävi Joona myös ottamassa 1. sijan TGPT Silveristä. Ja sitten tuolla Laurilla on SM3 sija, Euroopan Openissa top 10 8 sija. Hyvin ovat pojat pelanneet. Päästään sitten väylälle 4. Toivottavasti pelaavat pelaajat hyvin myös täällä. 262-metrinen par 4. Kyllä. 3. vaikein väylä ollut tänään. Joo, se vaatii aika kovat ja tarkat heitot. Että avaus pitää olla jo vähintään semmoinen 120 ja sitten pitäisi olla vähintään samanlainen kakkoseitto, että pääsee sinne korille. Ymmärrettävää, että se on haastava. Tuolla näyttää. Just siihen ainoaseen koivuun. Koko väylän ainut puu. Joo, mutta pääsi sen verran eteenpäin. Ei onneksi pysähtynyt ihan täysin, niin siitä voinen pitkä heitto jää jäljelle kyllä. No takapuut on itse asiassa vähän semmoinen, että jos vähän liian suoraksi menee, niin sieltä ei pääse enää pelaamaan. Lauri ajatteli, että hän haluaa tosta välistä. Joo. Joo, vähän matala siihen, että olisi ihan optimaaliselle paikalle päässyt.
Joona lähtee nyt sillä korkealla haiserilinjalla, mitä tähän monesti nähdään, ja näin. Se on oikein hyvä. Se on siellä ton pienen puurykelmän vasemmalla puolella, että se linja nähtäneen kohta, että minkälainen linja sieltä on heittää, mutta pitkällä se on. Kristianilla on vähän matala myös kuten Laurilla oli, mutta siinä on potkua sen verran, että se menee 20 metriä pidemmälle. Nyt nähdään, Tatulla on aikamoinen paikka tässä edessä. Oi, Hyvin oli vähän lipsahti tukijalka ja nyt mentiin aika syvälle vasemmalle. Lauri on tässä ihan keskellä väylää. Aika hidasta kiekkoa kädessä. No on itse asiassa, katon kanssa. Meinaaks ihan korille hakea, mutta... Iso Anheuser kovaan kulmaan. Joo, Oli vähän liikaa kulma. Kyllä se teho olisi selkeästi riittänyt. Että tietää mitä tekee. Joo, kyllä ei tässä, Näin luulisi. ei tässä auta omia valintoja tällä radalla peilata näihin kavereihin. Ei kyllä. Kristian lähti aivan hirveällä kämmenellä. Vähän liian suoraksi meni ja jäi tonne vasemmalle. Katsotaan nyt. Joona mallailee ylikääntävää. Varmaan väylädraiveri kädessä. Hyvän muotoinen on. Hyvän näköinen. Vähän Ei, vielä kyllä takaisin. sekin karkas vähän liikaa oikein. Mutta Kato. sieltä tulee puista läpi. Sanottakaa Joonasta vielä, että on ollut hieno nähdä, että hänenkin ikäisenä, mitä yli 30 taitaa olla Joonalla, niin pystyy pärjätä ja nimenomaan nyt parin vuoden aikana noussut ihan älyttömästi. Oho, Ai, Tatu. noussut taso ihan älyttömästi Joonalla viimeisen muutaman vuoden aikana. Että se on ollut tosi hienoa nähdä, että voi myöhemminkin Kyllä. pärjätä. Se antaa luottoa myös mulle. Kyllä, ja myös mulla. No sulla on vielä Vielä elämä. vain muutaman vuoden. Sulla on vielä elämä edessä. Siinä Tatu pääsi vihdoin nyt korin alle melko lailla. Lauri täältä kolmas heitto. Paari oli hakusessa. Vähän sinne vasemmalle. Pitkä putti on tiedossa. Kristianilla tässä sen Oulun Prodigy Disc Pro Tour -osakilpailun kakkossijan jälkeen ollut vähän hiljaisempi tuo kausi. Kisoissa on käyty, mutta ei ihan varmaan sellaisia tuloksia tullut, mitä Joo, hän itse haluaisi. varmasti vähän alakanttiin kyllä. Lauri. Pikkasen oli hyvä oli yritys. Laurihan niinku käytännössä pelannut todella hyvin koko kauden, mutta sitten toisaalta ehkä ne ihan huippusuoritukset on puuttunut tällä kaudelle. Pääsi sinne ihan kärjen tuntumaan ja olisi niin sanotusti näkyvillä, että muuten kyllä sanotaan, että reitingi pysynyt sillä yli 30, niin ei se nyt hirveän huonosti ole voinut silloin pelata. No ei. Ja kyllähän Lauri taas väläytti, oli maailmanmestaruuskisoissa ekan kierroksen jälkeen kakkoskierroksessa jahtikortissa muistaakseni. Ihan Eli totta. siellä pääsi vähän näyttämässä kasvojaan, mutta nyt joutuu ottamaan sitten Bogin Tatun tavoin. Joona siinä nosteli tosiaan Birdin pois ja Kristian ottaa hallitun paarin. Eetu Tuominen siellä siirtynyt ensimmäiselle paikalle yksinäisesti. -2 tuloksessa 4 väylän jälkeen. One of the great things about the feedback is that it's for all skill levels. I'm really excited about this new disc in my lineup. Go check it out at prodigydisc.com.
We made a premium target. Actually, 2 of them. And we made the Pro target smaller. 13% smaller. Remember the weak side on a target? Here it is now. Our patented catching capabilities on the target are the reason they remain fair and consistent in their performance, absorbing impact like no other. We're making the sport look good, sound good, and feel good. We're the future of disc golf. We are Premium Disc Golf. Huipputason kilpailuista aloitteleviin pelaajiin, naisten tukemisesta uusien ratojen rakentamiseen. PDGA Europe on enemmän kuin pelkkä kilpaileminen. Tutustu osoitteessa pdga.com/join ja auta lajin kasvua. PDGA Europe. Kiitoksia ihan kaikille yhteistyökumppaneille. Siitä päästäänkin sujuvasti väylälle 5, par 4, 222 metriä. Kyllä, oikealle kääntyy. Tuonne pitäisi saada ensin mutkaan jonkinnäköinen heitto. Kämmentä moni suosii. Nyt meillä on aika paljon rystypelaajia, joten varmaan nähdään tuonne kulmaan semmoisia kivoja heittoja. Ja tuossa oikealla puolella tohon ei passaa jäädä. Mihin? No joo, ei sinne heittänyt. Ei, se eli tuossa vähän tommonen niin kuin normaalin layoutin ehkä radan koripaikka, niin se on vähän semmoinen vankila. Sieltä joutuu vaan laittaa väylälle. Kyllä, ja aika moni lähtee, niin kuin Christian tässä nyt, kämmenellä, jos se kämmen löytyy. Nyt vaan jos riittää ton mutkan jälkeen. Just riitti. Just riitti, siitä pääsee. Just no niin, niin se sanoi Christiankin. Tiukalla oli. Tatu lähtee Joonan tavoin rystyllä, eli hakee vaan tonne vähän vasemmalle puolelle tarpeeksi pitkälle, että pääsee tosta niin sanotusta mutkasta ohi kohti koria. Lauri ottaa kans kämmenen. Joo. Tää näyttää todella hyvältä. Kyllä. Nämä on kaikki heittänyt niin monta kertaa sinne oikealle lyhyeksi, että ne näyttää mieluummin vähän liian pitkälle. Joo. Että siellä pitkällähän on tosiaan, tuosta nähdään vähän noita valkoisia keppejä vasemmalla, että siellä on sitä OB:tä, että kauhean paljon pitkäksi et halua sitä rempasta, mutta Tatu lähtee nyt rystyrollerilla. Okei. Okay. Katsotaan miten kääntyy. Joo. Kyllä se siinä greenin tuntumassa on, mutta vähän vielä matka. Hauska ratkaisu kyllä. No oli. Tuli ihan puskista tuo. Kyllä, vaikka oltikin väylällä. Just, olin sanomassa samaa. Joona lähtee tämmöisellä perinteisellä massiivisella rystyanterolla. Meneekö perille asti? Siihen ringin sisään. Tuo oli aika hyvä heitto. Se oli todella hyvä heitto. Christian on sitten puolestaan kämmenen rangen eli alueen sisällä ja oli itse sen verran turvallisesti sen sisällä. Heitti vähän pitkäksi. Hankala puttisuunta varmaan tuolta puiden takaa. Se on oikeastaan ihan mistä tahansa tuolta, että voi olla, että siinä on puut just edessä eikä pääse puttaamaan. Niin erikoinen koripaikka. Niinpä. Laurilla oli ihan optimaalinen paikka. Tosi hyvä kakkosheitto. Tatulla on tässä matkaa parikymmentä metriä sieltä puitten välistä. Meinas hakee tolpan kautta sisään, mutta ihan ei. Ihan ei uponnut. No niin, tässä katsotaan, että Christian vaan arpoo sitä, että haluaako olla ringin ulkopuolella vai sisäpuolella, että saa nojata eteenpäin, tai saa nojata läpi tuosta heitosta juuri näin.
koska ringin sisällähän sitä ei saa tehdä. Pitää pysyä tasapaino. Ei nyt ollut siitä hyötyä, ei tullut birdiä mukaan tältä väylältä. Tuleeko Laurille? Kyllä. Laurilla oli siinä puiden välistä. Se oli tilaa. Se oli tarpeeksi lähellä, että sieltä löytyi hyvä välikkö. Joonallekin tässä pitäisi olla tilaa kyllä ja sieltä birdie myös Joonalle mukaan. Ja Tatu-paari, se on hyvä huomata, vaikka ollaan tässä niinku 5 metrin sisällä käytännössä, niin pelaajat joutuu ottaa haaraputteja ja nojailee vähän sinne tänne, niin kun niitä puita on joka puolella. Se voi olla joskus niin pahasti, että ei oikeastaan näy kuin puolkori. Jep. Pali Pirkkoa, pari paaria ja Joona siirtyy siinä 5 väylän jälkeen jaetulle ykköstilalle Juhon ja Eetun kanssa. Mikäs siinä johtaisi? Päästään kutosväylälle. Yksi näitä vähän helpompia väyliä tässä tämän kierroksen aikana. Tänään on ollut toiseksi helpoin. 97-metrinen par 3. Joo, tosin nyt koripaikka on vähän keli, mitä äskeisessä kuvissa näkyy. Eli laitettu tuohon alemmalle kummulle jostain syystä. Ja mun mielestä vähän ehkä tylsempi näin. Kyllä joo, se varmaan näkyy myös tuossa helppousessa, että se on toiseksi helpoin ollut tänään, että se vaara siinä putin hakemisessa ja ton avauksen hakemisessa on aika paljon pienempi kuin se on tuossa vasemmalla puolella. Tuossa voi heittää nyt niin kuin varmaan moni hakeekin, niin ei haittaa vaikka menee vähän tonne vasemmalle. Hakeeko Lauri heti sisään? Ei, ohi. Siihen niin, korin viereen, todella hieno. Että tossa voi vaikka hyssellä hakea tonne vasemmalle, korin vasemmalle puolelle ja siitä ei ole enää pitkä putti. Jep. Ei, tosiaan Joonallakaan ei ollut ihan täydellinen avaus ensimmäinen ja siihen jäi mitä 5 metriä potattavaa vähän vasemmalle puolelle. Kristian lähtee kanssa rystyllä. Vähän liian vakaa kiekko oli nyt tohon kulmaan ja se hakeutuu nyt sinne ainoaseen tavallaan vankilaan, mikä tällä väylällä nyt joo, tostakin on. Pääsee vielä puttaamaan kuitenkin, että ei ole sinällään suurta vaaraa. Se oli tavallaan ihan kiva, että oli pieni vaara tässäkin väylällä. Tatu lähti nyt sitten tänne oikealle puolelle. Noin. Vähän kääntyi kiekko liikaa yli. Pienet rollit. Nyt voi olla aika hankala puttipaikka kyllä Tatulla, koska siinä on se koko kumpu välissä. Näinköhän näkyy edes koko. Ei varmaan näy kori edes Tatulle tuolta. No taisi se näkyä ehkä siitä oikealta puolelta. Joo. Tähän se Kristian miettii. Että laitetaan se siihen korjalle. Se oli hyvä ratkaisu. Ei tuntunut siltä, että puttaa, niin sitten ei puttaa. Jep. Se pitää se päätös tehdä ja pysyä siinä. Just näin. Ei lähdetä sankarijuttuihin, jos ei tunnu hyvältä. Kyllä. Tatu sai paarin sieltä kammettua mukaansa. Joona ottaa 3. birdin putkeen. Hyvin alkanut Joonan kierros. No on. Laurille 2. birdie putkeen. Ehkä Laurikin saa sen oman kalkkunansa sitten ensi väylällä. Katsotaan. Katsotaanpa joo. Jälleen kerran pari paaria ja pari birdiä. Juho ja Eetu on pysynyt Joonan kyydissä. 3 alle. 6 väylän jälkeen. Väylä 7 on seuraavana vuorossa 225-metrinen par 4. Kyllä, 2 hysseä korille. Käytännössä. Siinähän se on. Tuossa on tuo lampi on niinku, sanotaan, että se ehkä näyttää vaarallisemmalta, mitä se on tuossa lopussa, mutta avaus aika perus hysse. Avaus aika perus hysse, mutta tärkeää, että sen saa sinne perille asti. Saa sen sinne vasemmalle hyssissä, koska toi oikea puoli tulee aika nopeasti se OB vastaan. Nyt nosti tuuli vähän Joonan kiekkoa, mutta sen verran vakaa on kiekko. Ei. Nyt on se rajoilla. Näyttäisi, että on taitais olla. Joo, sisälle jäi.
Siinä kävi pientä Et joo, toki tossa on toi, että tuurinpoikasta. et halua suoristaa liikaa. Muuten jää Opel. Ja sieltä tulee Lauri aika Nyt samoilla oli kans linjoilla. näköinen, kyllä. Ai sekin meni noin lähelle. Hyvin samoilla linjoilla. Okei. Okay. Tietysti kun ei tuu lippua, niin eihän pojat tiedä, että miten lähellä ne oli. Ottiko Kristiankin paiskaa sen aika korkealle. Katsotaan pysyykö tää. Tää on ehkä vielä enemmän vasemmalla. Eikä ollutkaan. Ja siinä oli sen verran tiukka kulma, että se pysähtyi siihen niille sijoilleen. Tatullakin oikein Aika hyvän näköinen. komia haiseri sieltä. Taitaa... No se on... No, Sekin jäi rajalle. taitaa olla siinä. Kyllä Taitaa tuulla selkeästi, koska ei noin herkästi pitäisi tonne joo. laitaan mennä. Kyllä se näki siinä varsinkin Joonan heiton aikana, että se tuuli selkeästi nosti sitä sen pari metriä ylöspäin. Kristian, huomataan aika samanmuotoinen heitto. Jotenkin Jos on tarpeeksi... näytti vähän Jai, just. ihan ei. Ei mennyt pitkäksi, jäi vähän lyhyeksi. Siinä joutui nyt Kristian ottamaan rangaistusta. Joo, no sama hyvin terävä Aiser nopealla kiekolla kävi Mitä mä puhun sisällä, just siitä, että no ei se niin vaarallinen ole. Että. niin. Se ehkä tässä on, kumpikin otti todella ylivakaan kiekon, mikä sitten vaan putosi nopeammin kuin ehkä mitä ajattelin. Ja ei ne kaukana ollut kumpikaan. Ei ollut kumpikaan kaukana. Että puolen metrin päässä täydellisesti melkein. Ja Tatu No tässä on. näyttää nyt, että miten tämä asia hoidetaan. Täydellinen. Se oli täydellinen. Ottiko Lauri siitä osviittaa? No hyvältähän tämäkin Kyllä näyttää. se näyttää. Ja hyvähän se on. Olipa hieno. Siitä on Laurille aika stressivapaa. -1 tuloskortti. Olipa hieno. Oli todella hyvä. Hieno normaali hyssä. Joo, eihän se nyt pappa itse... No alkoi se itsekin kyristelemään sen. No. Kristian kun ei päässyt tuohon väylän puolelle, niin joutuu tältä toiselta puolelta kokeilemaan. Aika hyvä kokeilu. Vähän vajaaksi. Tyytymään bogiin, kun taas Joona sai käymään sen tuossa sisällä, niin sai lähemmältä lähestyä koria, niin pystyi pelastamaan paarin tuosta rangaistus heitosta huolimatta, mutta Tatu ottaa birdin upealla suorituksella ja Lauri samalta. Ja Kristian joutuu tyytymään tosiaan siihen pokiin. Eetu Tuominen siirtyy yksin kärkeen. -4 tulokseen 7 välin jälkeen. Sitten onkin väylä 8. Tässä on layoutti pikkasen muuttunut edellisen vuoden PDPT:n finaalikierroksesta, eli tässä on välissä tämmönen 118 metrinen par 3. Kato, että mitä kiviä sinne oli eteen laitettu. Ne taisi olla pelaajia päkitselässä. Niin taisi olla. Kyykyssä. Droneille on aikana ollut pelaajat. Tää on aika, joo. tän kaliberin pelaajille aika helppo väylä. Joo, ei tässä oikein mitään, että lähestyminen kaikille. Tästä on tosiaan ilman yllätyksiä pelannut päivän helpoimpana väylänä. En olisi ikinä uskonut. Keskiarvo on ollut 2,3. Joo. Joona. Noin. Kaikki heittää pikkasen pitkäksi. Kristian lähti aika vakaalla kiekolla, mutta hyvin siinä. 6 metriin.
Nyt on vielä aika hyvä keli, missä pojat pelaa, mutta tai Joo. siis, no, tuliko viimeksi sanomista pojat sanasta, mutta niin, joka tapauksessa pelaajat, niin myöhemmin kun pelattiin, niin rupesi sataa aika pahasti. Saapa nähdä miten vaikuttaa muiden peliin. Kyllä. Joona tästä sen sijaan ei mieti sadetta, vaan mietti sitä, että teki todella hieno birdie. Mutta metsästä putaten matkaa oli varmaan semmoinen 12-13. Laurillakin on vähän reilu 10. Ja komeasti sisään. Lauri pisti paremmaksi, kun Joona otti 4. putkeen. Kumpikin tuloksessa -4. Laurilla siihen mahtuu vielä 1 pokikin mukaan, eli Aika varmaa peli. todella hienoa peliä. Kun puhuttiin, että pojat on pelannut hyvin, anteeksi, pojat taas, kaikella rakkaudella, niin jatkavat täälläkin hyvää virettä. Christian siitä myös birdie mukaan. Ja viimeisenä vuoroon Tatu Lehtosaari. Joo, Tampere on vähän niin, että Kyllä. ei niitä pöydejä pakko ottaa hirveän paljon, mutta kun he bogea, niin on ihan hyvä. Kyllä. Täällä taitaa... Oho, Noin. Siitä oli tähtikehyksen eli Starframein kunniaksi pienet ketjujen heiluttelut. Niin se oli Eetukin ottanut tähän birdin, 5 alle menee siellä. Nyt sitten vaihdetaan vähän pidempään 130-metrinen suora heitto. joo, toi oli niin kuin äsken oli lämmittely ja nyt sitten heitetään tosissaan. Etuysin viimeistä väylää viedään. Tuossa korissahan toki näytti numeroa 8, mutta tällä layoutilla nyt se on 9. väylä. Tää ei ole siis yhtään vaikeampi kuin edellinen, eli sama heitto, mutta heität vaan vähän kovempaa. Kovempaa ehkä nopeammalla kiekolla. Lauri vähän, ja itse asiassa tää on myös tää ränni pikkasen kapeampi, kuten Lauri huomasi tuossa puusta vähän kimpas nyt sitten tonne väylän vasemmalle puolelle. Tatu lähti aika reippaastikin käänsi kiekon yli tonne oikealle. Se jää nähtäväksi minkälainen väylä sieltä Tatulle jää. Ja Joona ei ihan käynyt kiekko tarpeeksi. Siihen jää vielä matkaa semmonen 25-30 metriä. Mutta väylällä ollaan, joten helppo lähestyminen. Ellei puttia yritä sisään. Christian. Nyt löytyi linja. Nyt löytyi linja. Kun väistää ne viimeiset puut vielä. Joo. Joo. Se oli komea. Noin. Kohta kun päästään korille ja nähdään, että tuliko se... No nyt me nähdään. Hienosta haiserista flippaa ihan täydellisesti yli. Ja laskeutuu aivan täydellisesti. Oli paha hieno heitto. Mikäs kiekko se oli? Varmaan putteri. Niin, varmaan. Näytti aika lailla putterin lennolta. Aika hidas se oli. Et semmonen 130 putteriheitto. Mikäs siinä? Tatu laittaa aika kivaa kämmentä täältä. Oi, hyvälle paikalle. Lähteekö Joona hakee sisään vai? Sen verran mallaille, että nyt taitaa hakea. Miten? Ai, nyt ei. Annoin ihan kaikki. Ai, siinä oli kaikki annettu. Hei. Ai, Niin, ei jättänyt roikkumaan, hyvä. Tosi hyvä haku oli Joonalta. Löytyykö Laurille linja täältä? Vähän puiden keskeltä ei löytynyt. Laittaa vaan korjalle. Ottaa parin siitä mukaan. Noin. Joonalle pari. Lopulta hyvän yrityksen jälkeen saisi Tatulle kans tarjolla pari. Noin. Hyvin siitä selvisi. Aika semmonen jopa vähän kinkkinen oli se Tatun kakkosheiton paikka. Christianille erittäin ansaittu birdie. Todella hienolla avausheitolla. Siinä onkin. Täytyy sanoa, että Tatu piti aika hyvin ensimmäisen väylän jälkeen. Että ei lähtenyt ihan käsistä homma. Joo, kyllä paketoi homman kasaan taas
ja pään kasaan oikein hyvin sen rajun ekan väylän jälkeen. Tässä mennään aika mukavissa tuloksissa etuysin jälkeen. Lauri ja Joona siinä meidän kortista -2, Kristiankin pakkasella -1, Tatukin +2 vaan sen 4 pogin jälkeen. Eetu Tuominen kuitenkin johtaa -6 etuysin jälkeen. Aika Se on napakkaa tulosta. Se on hyvin. Se on tosi hyvin. Napakkaa tulosta tekee siellä Eetu ja meillä on tosiaan takaysi sitten vielä tästä ensimmäisestä kierroksesta jäljellä, mutta ennen sitä sen verran voisin mainita, että jos haluatte vähän lisää valoa elämäänne, niin Valostoren linkki löytyy meidän siellä videon kuvauksessa tai sitten Valostoren nettisivuilta koodilla DGF10, niin 10% alennusta kaikista tuotteista. Voi kesä jatkua. Kyllä. Voi syksyllä pelata, vaikka illalla. Oli ne vaikka alennettuja tai ei, niin semmoinen alennus sieltä löytyy, joten käykääpä katsomassa, mutta tältä erää. Ensimmäinen etuysi taas kesän jälkeen. Joo. Enemmän oltiin ruostessa kuin pelaajat selkeästi. Selkeästi oltiin. No pelaajat on päässyt tekemään sitä koko kesän. Niin. Sehän se ero on. Mutta kiitoksia kaikille, että kattelitte ja tulkahan meidän seuraa myös sinne takaysille. Ja mun nimi on edelleen Niko Strömberg ja mulla on täällä kaverina Otto Karpio. Oikein mukavaa päivänjatkoa ja seuraavaan videoon. Hei hei. Hei hei.